No miten miehet reagoi sitten, jos nainen ehdottaa analiseksia? No, mitä mulla on ollut nyt kokemuksia, niin kyllä. Siitä vaan heti. Niin. Yksikään ei ole sanonut ei. Et se on niinku... Niin, että miehet ei pane hanttiin. Ei pane, ei. Juh, pitää paikkaansa se pakko myöntää. Niin. Mitäpä sitä nyt jälkeenpäin vaan kaduttaisi todennäköisesti. Että eihän se ikinä tiedä, että mihin se johtaa. Että se saattaa olla portti sitten siihen, että nainen haluaa jotain, mitä sä et itse halukkaan. Mutta en mä kyllä uskalla sanoa, että kieltäytyisi. Sitten ainakin mitä mä oon jutellut kundien ja miesten kanssa tästä aiheesta, niin aika monet sanoo vielä kaiken lisäksi sen, että ei niiden tarvitse pyytää. Että kyllä se nainen niin kuin tarjoaa mahdollisuutta analiseksi harrastamiseen, että se kyllä tulee... Niin kuin... varmaan pitää paikkaansa niin kuin omasta kokemuksesta. Ajattelin, että se ensimmäinen kerta, kun pääsee sen riman yli, niin on niin kuin helpompi on niin kuin sen jälkeen. Miten mies voisi ehdottaa analiseksi, peppuseksiä? Tarviiko sen edes ehdottaa, jos teillä on jotain lyhytaikaisia suhteita, yhdellä juttuja? Vai meneekö se Aleksi kertoa aika luonnostaan, että sitä tavallaan aistii toisesta? Varmasti kyllähän ehdottaa aina saa. Joo, se riippuu aina siitä tilanteesta. Ja jos kemiat pelaa, niin miksei voisi yhden illajutussakin tehdä? Ihan hyvin. Joo, ihan totta, on kyllä tosi paljon tilanteesta kiinni, että ei siinä ole mitään sellaista, että on ilmoja pidellyt, laitettaisiko nytten muna anaaliin ja huljun muljun. Niin. Että se on kyllä niin tilanteesta kiinni se, että joskus voi ehdottaa ihan suoraan, että kiinnostaako sinua analiseksi. Sitten on musta tärkeää sekin, että sit jos se nainen ei halua sitä, niin sit kunnioittaa sitä, että ei ylitä puoliväksi. Sinulla on traumaattinen kokemus. Onko teillä mitään epämiellyttäviä kokemuksia, jotka olisi niin kuin tavallaan puoliväkisin? No mä ehkä koin silloin aluksi, että sillä lailla, että yltettiin painostaa siihen. Mutta se ei ole enää ajankohtainen sillä lailla, että ei ole kukaan sillä lailla yrittänyt ihan väkisin sillä lailla melkein suurin piirtein raiskata. No niin, ei onneksi. No, mulla on sellainen kokemus, että yksi mun partnereista oli hyvinkin niin kuin analiseksiin suuntautunut. Ja siitä tuli, niin kuin, sanotaan näin, että sen suuremmitta puheitta niin kuin 5 minuutin jälkeen, että no hän kyllä kysyi, että no mitäs, että kävisikö sulle takapuoleen. Ja mä olin, että no fine, mikä siinä, anna mennä vaan. Mutta sitten kun se menee siihen, että se ei ole mitään muuta kuin analiseksiä, niin silloin ainakin niin kuin mä koin sen vastenmielisenä. Ja sitten kun mä yritän ehdottaa, niin kuin, että hei, että eikö meidän tästä takaisin tähän normaaliin, niin se että no joo, fine, se on 2 minuuttia ja sen jälkeen tämä homma jatkuu. Niin siinä tulee sellaisen, niin kuin, ensinnäkin se, mitä tuossa niin kuin aikaisemmin jo sanoin, se, että sellainen riittämättömyyden tunne, plus sit niinku se, että siinä vaiheessa, kun se ei susta itsestä enää ole hauskaa, niin kyllähän se on niinku väkisin ottamista jollain tasolla. Ja siitä jää sitten kyllä aika helpostikin, tai mulle ainakin jäi pahamakosuu. No miten te nautitte? Pystyy saamaan orgasmia? Puhutte Aleksin kanssa, että hän ei vielä kohdannut naista, joka pystyy yhdessä saamaan orgasmia. Miten te? Mä en ole saanutkaan. Mä en myöskään, mutta mä pidän sitä mahdottomana. Aivan, kyllä. Onko samalla sitten, jos onko tavallaan klitorikseen kohdistuva kiihoke tarpeellista silloin, kun on anaani yhdessä, riippuu tietysti asennosta? No esimerkiksi nainen voi itse hyväillä itseään klitorista, tai sitten mies voi hyväillä, tai sitten voi käyttää sauvaa niin kuin vakinaan, että sekin on yksi vaihtoehto. Onhan siinä eri vaihtoehtoja, miten se voi tehdä. Onko nämä tämmöiset tupla niin sanotusti, että käytetään sekä sauvaa että samaan aikaan niin kuin vakinaan ja anukseen? Anteeksi, mitä? Että onko se tuttua, että käytetään vaikka sauvaa vaginaa ja sitten anuksella? Kyllä joo, ja kyllä mä uskon, että sitä harrastetaan aika paljon, mitä mä olen mun ystävienkin kanssa keskustellut. Että joilla on oikein rikas seksielämä silloin. Joo. Mulla ei tästä ole kokemusta. Joo. Vielä. Kiihottaako se ajatuksena? Varmasti on kokeilemisen arvoinen. Sitä en missään tapauksessa kiellä. Mä ajattelin tuommoista tapauksessa, että jos niinku kundi haluaa vaan sitten anukseen ja sitten sitä voisi tietysti samalla hypäillä itsensä jollain sauvalla, että sitten se olisi molemmille tyydyttävää tai päinvastoin. Onko sulla kokemuksia? Mulla ei ole henkilökohtaisia kokemuksia, mutta mä oon kyllä kuullut tapauksessa, jossa on kyllä niin kuin kaikki käteen sopiva on sitten kelvannut, että jääkaapille vaan ja niin edelleen. Että sieltä löytyy tarvittavat välineet, jos on torilla käyty. Että voisi ehkä sanoa, että helpointa saattaa olla ihan takapäin doggy-styliin, mutta sitten taas toisaalta ihan niin kuin lähetyssaarna ja asennossakin se on mahdollista. Ja
se on ihan niin kuin ok myös. Sitten voi olla niin, että molemmat on kyljellään ja sekin toimii, että se on ihan niin kuin tilanteesta riippuvainen niin kuin kaikessa muussakin seksissä. Silloin kun sä oot takapäin menet naiseen, niin tykkäät sä, että nainen on niin kuin kokonaan vatsallaan vai polvillaan? No sanotaan, että jos ollaan esimerkiksi sängyllä, niin silloin ehkä nainen on kokonaan vatsallaan. Mutta sitten taas jos ollaan lattialla tai että siinä on joku tämmöinen, mihin voi nojata, niin sitten ehkä kontillaan tai jopa seisoen. Mikä se asento teidän mielestä on paras analia? Kyllä se melkein on takapäin. Sehän on hirveästi kiinni just siitä, että miten sä saat niin kuin partnerin kanssa ikään kuin teidän jäsenet sopimaan yhteen. Että se, että jos tilanne on kauhean kömpelö, se, että jos sä oot vähän niin kuin, että mihin mä laitan mun jalat ja näin, niin kyllä se melkein se takapäin on kaikkein luonnollisin. Ja sitten toinen on toiminta, mitä sanot, kyljellä. Se on kans aika sillä lungi, koska se, että sun on helppo rentoutua siinä ja siinä niin kuin ulottuu kuitenkin niin kuin joka osoitteeseen mihin on matka. Kyllä mä oon kanssa sitä mieltä, että takapäin on niin kuin helppo. Että mä ainakin pystyn rentoutumaan kaikista parhaiten siinä asennossa. Et ihan mahallaan niin kuin, se menee sitten oikeaan osoitteeseen helposti. No miten tämmöisessä tapauksessa, pitääkö niinku peräaukkoa tavallaan lämmitellä ennen kuin sinne niinku menee peniksen kanssa? Kyllä, mun mielestä on ainakin hyvä aluksi, jos se tuntuu tiukalta, niin käyttää liukuvoiteita, niistä on suunnaton nappu siinä. Ja sitten on toinen, että vaikka sormen laittaa sisälle, että vähän venyttää sitä peräaukkoa sillä. Ja tyttö voi laittaa vaikka omankin sormensa, ihan miten halutaan. Ja sitten myös voi käyttää tällaisia analisauvoja tai sitten tällaisia pieniä analipalloja. Et kyllä niistä on ihan mun mielestä ainakin iso apu. Kerrotko jotain niistä palloista ja sauvoista, minkä tyyppisiä ne on? No, mulla on tällainen analisauva. Se on semmoinen niin kuin hieromasauva, mutta se on vaan pienempi. Eli se niin kuin menee sillä lailla helposti tuonne analiin. Ja sitten kun mulla ainakin on aika tiukka tämä anali, niin sillä saa vähän sitä avattua. Niin sitten kun laittaa sen peniksen sinne, niin se menee jo paljon helpommin. Et se ei sillä ei satukaan, jos ehkä voisi sattua muuten aluksi. Miten ne pallot on sitten? No sellaisia, niitä on monenlaisia olemassa semmoista nauhaa, mikä on niinku ihan semmoinen helminauha, missä on naru. Ja sitten on ihan semmoista muovista, missä on semmoisia palloja, niinku, että se on tavallaan yhtenäinen semmoinen. Et mikä sitten kenellekin sopii, että sitten on olemassa semmoisia, missä on vaan pari palloa tai sitten on pitkä semmoinen. Näiden kanssa myöskin liukasteita sitten? Kyllä, joo. Jos haluaa käyttää. Mikä tahansa se keino siinä lämmittelyssä on, niin kaikkein ratkaisevin mun mielestä on joka tapauksessa aika, mikä siihen käytetään. Kyllä. Koska siis se, että analiseksi on sellainen, missä sä et kyllä hosumalla saa aikaiseksi mitään muuta kuin suurtakin vahinkoa, jos niikseen on. Että mitä enemmän sä jaksat siihen paneutua ja mitä enemmän sä annat aikaa naiselle niin kuin rentoutua ja laueta, niin sitten se toimii. Koska esimerkiksi mä henkilökohtaisesti en ole koskaan edes tarvinnut mitään liukasteita, koska siis se, että yleensä on kummallakin ollut niin paljon aikaa odottaa, että rentoutuu. Joo. Tavallaan on tärkeää, että ei tule mitään limakalovaurioita, rikkoumia eikä muuta. Joo, kyllä se lämmittely on ihan olennainen asia siinä, että ei sitä voi sinne niin kuin mäntää survasta, että ei sitten kuin sanomista ja vähintään kaulimesta. Miten sellainen hygienia, kun sitä koetaan kuitenkin, tuli äsken oli puhetta, niin että on koettu likaisena asiana, niin johtuuko likaisuus siitä, että ollaan tekemisissä ulosteen kanssa? Kyllä, varmasti. Siinä on just tärkeä asia, että se peräsuoli ei olisi ihan täynnä ulostetta siinä vaiheessa, kun ruvetaan harrastamaan naiseksi. Että se olisi sillä niin kuin helpompi. Oletteko te ottanut peräruiskeita sitten ennen? Ei ole tarvinnut. Suoli on onnistu toiminut se on hyvin. Toiminut sillä. Ja sekin on semmoinen, että kyllä siinä kannattaa selkeästi tehdä niin, että jos tilanne menee siihen, että sä tiedät partnerin kanssa, että nyt ruvetaan analliseksi ja harrastamaan, niin ihan rennosti sanot, että odotatko hetken, niin mä käyn vessassa. Aivan. Koska se on niin kuin kummallekin niin paljon kivempi ja parempi. Niin kuin se ensinnäkin, että sulla on paljon puhtaampi fiilis, plus sitten se, että sun ei tarvitse koko ajan niin kuin jännittää, mitä sitten, jos käykin vahinko. Näin on. Joo. Miten tarkoitat siinä, että suolistossa elää sellainen kolibakteeri ja se ei ole hyvä, jos tavallaan siittämä vie ensin anukseen ja sitten sitä kautta siirtyy uudestaan vaginaan. Oletteko te varovaisia tämmöisen kanssa? Oletteko varovaisia tämmöisen asian suhteen? Joo, kyllä semmoista tervettä järkeä kannattaa käyttää, että hygienia on tosi tärkeä asia. Kun siinä on suuri tulehdusriski.
Kyllä se ei ole mitenkään leikin asia sitten, jos sieltä koska se, että vaikka nämä siis emätin ja peräaukko on niin lähellä toisiaan, niin kun bakteerikanta on kuitenkin aivan erilainen, niin se, että varsinkin se, että jos käy niin, että limakaulut rikkoontuu, niin ei huitaisi ajatella, minkälaisia tauteja sä voit itse saada. Melkein sillä tavalla, että se et ihan selkeästi analyysin jälkeen pesulla. Siinä ei monta minuuttia mene. Ja päinvastoin sitten saat luultavasti uutta puhtia seuraavaa kierrosta varten. Joo, kyllä sen verran koulupohjaa pitäisi olla, että sen hygienian pitäisi kunnossa, mutta sitten taas on sellaisia tilanteita, että ei siinä ensimmäiseksi, kun siinä pelehditään rajustikin, niin ei siinä ensimmäisenä sitten tule mieleen, että joo, että voisitko käydä nyt tuossa pesulla ja niin edelleen. Sitten voi just käyttää kortsuakin. Niin tuo kondomin käyttö on varmaan ihan hyvä. Niin. Onko se hankalaa analyseksi kondomin käyttö? Rikkoutuuko se tai vaikuttaako liukasteet siihen jotenkin? No siihen vaikuttaa just nämä, mistä puhuttiin, että tämä huolellinen lämmittely ja valmistautuminen ja liukasteet auttaa paljon. Et ei se silloin sen kummempaa ole kuin normaali yhdynnässäkään sen kondomin käyttö. Paitsi, että sen varmasti saa helpommin rikki. Niin. Tuolla tavalla. Mitä liukasteet olette käyttänyt? Ihan liukuvoiteita, mitä saa. Liukuvoiteita? Ihan liukuvoiteita. Niin sä sanoit, että sun ei ole tarvinnut mitään käyttää. Onko teillä ollut jotain? No kyllähän niitä on, että ihan tervasta margariinia. Ei tarvi äitienkään yhtään ihmetellä, jos lauantaina joku tyttö luikkii häntä koipien välissä ja menee jääkaapille ja siellä on sormenjäljet, niin kyllä Loorapurkissa. Joo, saa epäillä kyllä poikansa. Ei se niin ihmeellinen juttu. Tuo on tavallaan kuitenkin, niin kuin puhuttiin terveesti järjestää, että mitä kaikkea niin analiin kannattaa niin kuin yleensäkään tunkea. Onko teillä tuttuja nyrkkipanot? No ei ole henkilökohtaisia kokemuksia, mutta on niinku materiaalia. Niin, olet nähnyt sitä leffoista? On nähnyt jo, että on se aika hurjaa puuhaa. Siis kyllähän ihmiset niin kuin tunkee yllättäväkin asioita peräaukkoonsa. Se on tietysti, se kiihottaa, jos sinne laittaa jotain erilaista, mutta sitten toisaalta kannattaa miettiä, ettei nyt ihan mitään viivotinta rupea laittaa sinne, että siinä voi äkkiä tulla haavoja. Se on kuitenkin sillä lailla ahtaampi. Sitten tietysti tämmöisiä, jotka laittaa hehkulamppuja ja pattereita, Duracellin pattereita, rivistöjä. Jotenkin herää sellainen ajatus, että jos joudutaan menemään niin pitkälle, että sä joudut ihan selkeästi keksimään mitä tahansa, mitä sä itseesi työnnät, niin sitten on varmaan lähestymistavassa, että miten sä lähestyt koko asiaa, niin joku vähän pielessä. No, mutta sekin on taas sitten semmoinen juttu, että sä pysty sanomaan, ellei sä ole se ihminen, että mikä siinä on se, mikä kiihottaa ja mistä saat kiksejä. Että ei nekään varmaan itselleen halua sikailla, kun ne sitä tekee. En mä sano, että se olisi mun mielestä jotenkin normaali, jos joku tunkee jotain hehkulamppuja perseeseen. On se vähän niin vähintäänkin kyseenalaista. Mutta ei ne varmaan ole valinnut sitä, että kun synnyn, niin painan tosta napista, niin 23-vuotiaana työnnän lampun perseeseen. Niin yksilöllistähän tämä tietysti kaikki on, mutta No mites toi, mistä kohtaa niin kun analihyhdessä, missä se nautintopiste teillä on? Miten se peniksi, missä se, kun se osuu mihin? Vaginassa on aika lähellä niin kuin se suuaukko on hyvin paljon tuntua. Mun mielestä ainakin sitten, kun sen saa sinne sisälle, että se niin sitten se tuntuu sillä lailla. Että se on mahdollisimman syvällä? Niin, se tuntuu parhaimmalta silloin. Koska silloin se on myöskin, Penni sanoi, silloin paljon lähempänä myöskin kohtua ja kohdun suunta, kuin mitä syvemmällä se on persuolassa. Mites sun on? Mikä sussa tuntuu parhaalta sitten? Mikä siinä on? No, mä en oikeastaan osaa sanoa. Kyllä se on mikä kohta, että tavallaan, että peräauko, niin se puristaa niin kuitenkin terskaa enemmän? Tai... Ei oikeastaan ole. Että se on ihan sama kuin ihan perusyhdynnässä. En pysty sanoa, että nyt olisi tämmöinen kaninylkytys olisi hyvä tai jotain. Vaan no onko niissä eroa? Mun täytyy kysyä, että onko niissä eroa? No ei välttämättä ole mitään eroa. Sä et edes huomaa. Siltä miltä se tuntuu, niin ei välttämättä ole yhtään mitään eroa. Mä oon aina ajatellut, että miehet tykkää senkin takia, että se on tiukempi. Niin, ja näin mäkin olen ajatellut. No okei, sanotaan, että kyllä se aluksi voi olla. Mutta jos sä sitten siinä työstät hetken, niin sit sä ootkin silleen, että jos on vähänkin alkoholiverse, että missä se nyt onkaan, että mihin mä sen laitoin. Joo. Mutta niissä ei ole paljon niissä reissä eroa. No ei oikeastaan.
ei ole reijissä niin paljon eroa.